Morjesta, minun Ämmär Otsku. Minä olen tällä kertaa täällä pajalla taas. Just ei saaten kurottajan roikasta. Otetaan se käyntiin hetkeksi aikaa. Ei oo polttoaineeseenkaan tullut mitään ylimääräistä ainakaan tuonne. Pitäis vähän lisätä jäähdytinnestettä tähän, kun siellä on paisari melkein tyhjä. Tosta ei tarkisti oljuta nesteet tossa. Kuvataan kuorihin paalia. Sulla on Temmin syyläri. Temmi on itte tuhsa. Säkin voitais muuta laittaa lopeen. Tos kamera on sen johon. Tämä on varma lähtemä. Pari kertaa vaan on tämä olin aikana ollut sillä, että ei lähde ilma, että pitää akku alettaa lataukseen tai roikkaa. Vois nuotakin laittaa vähän käyntiin, että latautuu akut pikkuusen. Nuokin on tossa melkein pari viikkoa seissyn, niin tai jakut menisit tyhjäksi. On kauhea myräkkä täällä pihalla. Tää onkohan nyt on sunnuntaipäivä, elikkä sunnuntaipäivän meininki. Laitan kameran nyt sivuhun, niin kaspa oli tämä. Olikos... Joo, tämä on emopaali. Samoin tuo sänkipaali tuossa. Niin. Tein nuolle emolle nuo avetta ensin. Niin. Sain nää sänkipaali ja sitten kakkossarun sailorehupaali oikein. Onpas liponen pinta. Mä pistän kuulokkeet nyt tähän näin. Niin. Paremmin, kun mulla on lippiskameraa käytössä. Muovisidottuja nämä kaikki paitsi tuo.
Se paistaa lapittakin se sidontamuovi pikkuus. Siitä nyt näkyy jotakin. Jotahan puukkoa tähän ja... Voisi ikkunata ohjaamaan pestä nuosta molemmista ja... Samoin nuosta kahdesta, mikä tuolla suunnassa. Eli nyykkä ja kurottaja. Sitten veljä kasan päältä, tässä on rukkilava päällä, että... Ei tuuli repota tätä muovia, niin... Vois nyt nähdä... Vittu! No, sieltä altasa. Perkele. No, sieltä saa jotakin. Sitä ei mahdottomasti tarvikaan nyt. Uuden näköinen, kun tuon pesty tää vaunu ja samoin raktori. Mitä tähän käsi? Nostetaan ensin ne saatana. Ne paalit sitä pois. Sitten näette ne pärikyä siihen muovien päälle, se on sitten vittumainen homma se. Kuivaajan ovi on näkyhän se auennu. Tätä tuotannen lämpiä on jollikukki. Mitä porukkaa muuten mieltä, että tekisinkö mä jonkun koostevideon tuosta. Tästä kuluneesta YouTube-kaudesta ja... Ihan sieltä ekasta videosta lähtien ja... Sellaiset, että se on kamera on tietokoneen vieressä. Laittaa sun kun ei saa tänä musiikin tyyliin siihen soimaan. Voi haastaa kun YouTube mut oikeuteen vielä. Ajattelin kun mä eilen tossa pyöräytin kansikuvan sinne kanavalle, tai tänne kanavalle ja... Tämänkään ihmeessä kattomaan. Yritin tehdä, se on täysin mun omaa käsijalla, että... Yritin kaikkeni, mutta lopputulos on jokaisen oma mielipide, että onko grande katastrofi vai bueno.
vittumana, kun tää pilari värejää tälleen, kun sieltä on poikki mennyt tuo. Tasko sinne? Nuh, tuppa paperi. Sehän sen pelastaa. Mutta joo, mä voisin nyt laittaa tämän latauksen, ettei virta loppu kesken. Vittumana, kun se väräjä jää pikkuisen. Toivottavasti siitä jotakin tykkää. Täällä laittaa johto tuonne taskuun, että rämpysytä. Näköisen sen ladan ollut. Sanovat lisälaite tai tuot pelikin. Sitten haetaan Never Ever Holland. Tuonne navettahan ei tarvitse tehdä, kun mä eilen tein niille kahden päivän appe kerralla. Kun paalit on kuivia, niin. Tänne se ei pilaannutkaan niin helposti ja vielä kun pakkoasta, niin sille. Tässä vielä tuo, se on
tuossa kuorossa on se Nissanin moottori, se alakerta, niin sekin pitäisi purkaa vielä. Sais senkin valmiiksi. Rällätetään niinku pikkupoika. Virtavaissa. Mutta sitten ei lopu. Mä taidan noita puutoita taas, kun maa on mennyt sen verran jäähä, että mönkijällekin pääsis. Se pitäis viedä huoltoon ensin, että ne kattovat mikä sitä vaivaa, kun siinä se neliveto eikä valot ja vinssikä myöskään pelaa, niin että mikä sitä vaivaa. Tähän alamäkeen peruuttaa, niin se on justiinsa suorassa linjassa vaunu, kun se on tämän traktorin perässä pikkuisen niin kuin etukenos. Niin. Jos se ei ole suorassa, niin rupeaa puskemaan pihalle sitä apetta. Kyllä hyvä tämä uusi penkisuoja, minkä eräs henkilö on tähän tehen, en oo minä. Ota virtalapaa. Mutta joo, mitä vittua tän lisälaite tai tuota loppuu akkusta. No vittu nämä iPhoneit on kaikkea muuta kuin talvikäyttöä. Vittu nää jäätyylä sitten jatkuvasti. Mikä vittu tällänne on? Lisälaite tai tueta. No tuessa se on tänään. Kuivapaali ensin ja sitten tuo märjempi. Siinä on Sonnille sitten Sonnien kakkossatu ja koko veljen kakkossatu. Sellaisella resuttilla tekee noita. Kyllä vaarallisen paljon vempottaa tuo live. Onko se hyvällät mainos vai onko se vaan tuo kuori, joka tuossa vemppää? Nähdäänkö huomenna kuinka paljon lunta, että saako ruveta lumitöihin. Mä en ainakaan silleen tee, että jos on yli pari senttiä lunta, niin sitten mä en kyllä mitä lumitöitä rupea tekemään. Voi vaikka hajottaa tämän paalin tähän, niin tarvittais sekoittaa niin kauan. Toivottavasti on lopu akku kaski.
rautat on vähän aikaa, että sekaan tuntuu ape. Mikä vittu tällä kännykällä on, kun tää hokoo jatkuvasti tuo lisälaite tai tuo? Tuo vaunu on siitä tosi tarkka, tossa on vähänkin niinku etu- tai takakenas, niin se rupee sylkeä pihalle sitä apetta tuolta laitojen ylitti. Se on nyt justiinsa suorissa. Kurottaa sitä sen näkö, kun sun on tollanen mittausteikko. Jos se kallistuu niinku liikaa, eli enemmän kuin tuot 10 astetta puolinen, niin mä rupee huutaa tuo summeri. Se rupee huutaa myös siitä, että siinä on liikaa painoa tällä puomilla. Hyvin aikaa tälleen, niin vois nuota. Tuossa on koko viljaa, niin siinä on 14 paalia, eli siinä on noin 2 viikon paalit vielä. Mutta niitä vois ajaa sitten kerrinkin. Sinänsä, että kun sä painaa ne pirusti, niin mulla tulee pää aina kepiiksi siitä. Mulla on saatana pää niinku polulla kohta painunut tonne. Kohta maata. Tykkäsit, niin tilaa kanava. Moi.